tämä. Se on mukavaa loma-elämää. Can you know? Oh, yeah. Ah, sweet. Kiukin nan. Jiaozi, you can help me take a photo. Se jää nyt sit se katedraali. Eikö se pitäisi olla niinku... Niin, mutta sehän jää tänne tuonne vasemmalle. Vielä tuonne vasemmalle enemmän. Niin. Lievästi korkean paikan kammoisin unelmanähtävyys. Jalat on makaronia koko ajan. Chiedono un supplementare. Ho preghi? Mamma mia. Mä tulen tästä verältä. Ilta aikaa tulen tästä käsin jantaa. Käsin aluetta, mistä saimme Hesarissa lukea, että täältä häädetään paikalliset ihmiset pois, kun halutaan rakentaa turisteille, kuten meille, loma-asuntoja. Mutta aika rähjäsen näköistä täällä tällä hetkellä on.